Mielenkiintoiset lähtöasetelmat. Haka tarvitsee pisteitä, SJK tarvitsee pisteitä. Vucenović valmiina laittamaan pelin käyntiin ja näin. Pallo peliin. Suoraan Aatu Hakalalle. Tuko tulee ahdistamaan Friberia, joka saa pelattua pystyyn. Järtey pienessä tilassa, ahtaassa tilassa saa pidettyä hetken palloa, mutta Hannola sen sitten riistää. Murillo jatko on huono. Friberi vastaan. Keskustasta löytyy Aska. Aska pelaa sinne linjan taakse, mutta Jesse jos tulee hyvin vastaan. Siinä Hakalta ensimmäinen kunnolliseksi luokiteltava hyökkäys. Hakan pieni hyökkäyspainostus johtaa siihen, että jälleen joudutaan ihan alhaalta asti lähtemään. Hakalan avaus suoraan boksaalin päähän. Aska pelaa laitaan Saariselle. Saarinen ottaa rinnaa haltuun, taistelee hänen Murillon kanssa. Murillo kuitenkin hoitaa tilanteen. Ja lopulta siitä sitten Nevalainen näyttää, että se Saarisella käsi virhe. Tässä vielä tilanne uudestaan. Kyllä siinä Murillo puskee ja se osuu Saarista käteen. Hetemai Håkansille, joka jää siellä kahden hakapelaajan puristuksiin. Vucenović ei pääse Valensiasta ohi. Pallo kimpuaa Järtteylle. Järtteö vastaan Boksal. Järtte on etenevämpi ja pelaa tämän jälkeen toiseen laitaan Vucenovićille. Hieman tulee liian korkeana syöttö. Vucenović tiputtaa pallon. Tainiolle, joka kenkäisee kerrasta. Takatolpalla on Järtteö ja Järtteö iskee pelin 1-0. Juuri kun pääsin sanomasta, että hyökkäyspään pelaajat eivät tule maalilla täällä juulineet, niin Ismail Järtteö näyttää, että hän juulii tänään. Haka menee 1-0 johtoon. Tässä maali vielä uudestaan. Järtteen puolenvaihto, Vucenović. Joutuu rauhoittamaan, pelaa sitten Tainiolle. Tainiolta millin tarkka keskitys takatolpalle. Ja Järtteö ei ole kentän pisimpiä miehiä, saa kuitenkin voimaa puskun taakse riittävästi ja pallo ohittaa Jesse Östin. Näin. Haka pesee hieman kasvojaan tällä tehtaan kentällä. SJK-päät ovat hieman painoksissa. Aikaa totta kai on tasoitukselle reilusti. Nopea pyöräytys vasemmalle Valensialle. Valencia hyvin pelaa siinä. Murillo Wilson pääsee parista hakapelasta ohitse. Pallo ajautuu Håkansille. Håkans lähteekö kokeilemaan? Ei lähde. Pelaa tämän jälkeen laitaan Markkulalle keskityksellä. Mennään. Keskitys ilmassa tulee hyvin sinne vitosen viivalle, mutta Niklas Friberi pääsee väliin. Pallo kimpuaa lähelle päätyviivaa. Ja sitten Daniel Håkans ja atskaa selkään. Peli kuitenkin saa jatkua. Håkans murtautuu boksiin, pelaa Murillolle. Murillo hakee hienoa ulkosyrjän vetoa. Se blokataan ja sitten Aska saa puskettua Laineelle. Ja Laine vetää määrämittaisen toiseen päähän. Hetemai voittaa ja sitten Aska pyrkii pelaamaan Järtteötä vauhtiin. Siko katkaisee Brandon Wilson. Murillo. Murillo on ruvennut ottamaan enemmän roolia tässä pelissä. Loistava pystysyöttö Wolstynskille, joka paikassa. Sinne viime hetkellä liukuu kuitenkin Auvinen väliin. Ja pallo menee kulmalle. Siinä oli Puolan miehellä paikka iskeä tilanteeksi 1-1 ja miehen nimi ensimmäistä kertaa Veikkausliigan maalintekijä tilastoihin, mutta hieman aikailee siinä ja Eero-Matti Auvinen loistavasti ajoitettu liuku viime hetkillä. SJK:lle kuitenkin neljäs kulma tässä ottelussa ja jälleen yksi käsi ilmassa lyhyellä mennään. Håkans tulee vastaan, jatkaa tämän jälkeen takaisin Markkulalle. Markkula pelaa ne taka-alueelle. Siellä ei omia ole. Kakkospallo pääsee Wilson ja sitten on boksaalilla paikka, mutta nuori Aatu Hakala selviää tilanteesta. Mikä paraati pelastus nuorelta veskarin alulta. Wilson laukoo. Kakkospallo pääsee boksaalilla vitosen viivalta. Ja Aatu Hakala, vaikkei ole isoimmasta päästä veskarina, nappaa tämän kyllä todella loistavasti. No, ehkä se boksaalin vetokin tulee suht hyvin päin, mutta silti Setsaarinen rajaheitossa heittää sen Friberille. Friberg lähtee poikkikentän juoksemaan. Keskustassa löytyy Laine. Laine jatkaa nopeasti Auviselle. Auvisella nyt hieman tilaa nostaa. Pelaa sen pallon laitaan. Siellä on Malundaama vastaan Murillo. Tiputus Järtteölle. Järtteö nopea keskitys. Se leijailee hakapelaajan ylitse. Valencia katkaisee. Laine. Järtteö. Pelaa laitaa Malundaamalle. Malundaama keskittää taka-alue. Siellä on Setsaarinen ja Setsaarinen iskee 2-0. Mitä täällä tehtaan kentällä tällä erää tapahtuu? Haka on herännyt henkiin ensimmäistä kertaa muutamaan vuoteen tehtaan kentän loistossa. Kotiyleisö tuulettaa villisti, kuten tuulettavat myös pelaajat. Tällä hetkellä vierasjoukkue SJK on hieman sekaisin pelissä. Varmasti jonkun verran takaraivossa
kolkuttaa tuo kotiottelun 4-0 voitto tätä samaista joukkuetta vastaan. Ja nyt ollaan jo 2-0 taka-ajossa. Pysäyttää pelin. Keskeltä löytyy Wilson. Wilson ykkösellä pystyy, Nauvinen katkaisee. Laine pelaa pystyy Järtteylle. Järttey. Vusenovic saa siinä boksaalilta ilmeisesti iskun. Tainio sekä De Lucas osoittelevat siinä nevalaisille, mitä boksaal on tehnyt. Ja sitten lähtee pienet keskiviikon ilta tanssit. De Lucas menee haastamaan boksaalia. Nyt on mielenkiintoista nähdä, mikä ratkaisu tulee tuomaristolta. Pientä neuvottelua siinä käydään. Käsi käy taskulla molemmille keltainen. Salomonin tuomilla mennään. Eli tuo mahdollisesti tapahtunut kyynärpääisku jää nevalaiselta näkemättä. Hieman kyseenalaisesti oli yksi ensimmäisen jakson hahmoja. Aloitti torikokouksen, joka seurauksena sitten De Lucas sekä boksaa molemmat saivat keltaisen kortin. Ensimmäistä jaksoa myös keltaisia kortteja sai Maksimus Tainio ja Seth Saarinen. Nyt tulee Laineelta hyvä katko. Pääsee 2-1 laidassa. Vusenovicin kanssa pelaa Vusenovicille. Vusenovic keskustaan takaisin Laineelle. Hieman syöttö tulee eteen. Laine pääsee kuitenkin vetämään. Mehmet Hetemai blokkaa. Nikke boksaa. Pyrkii pelaamaan linjan taakse Tukolle, mutta De Lucas on etevämpi. Tämän jälkeen De Lucaselta huono ratkaisu. Tuko katsoo. Tämän jälkeen keskitys taka-alue Olinikille. Olinik nopea veto ja Aatu Hakala jälleen etevämpi. Siinä oli Olinikilta todella hieno ratkaisu, mutta niin oli myöskin Hakan nuorelta maalivahtialulta Aatu Hakalalta loistava torjunta. Mies ehtii pystyy vielä hakemaan jatkopallonkin. Tässä tuota maalin takaa tuo kuvattuna. Samalla myöskin SJK:ta lähes kaikki pelaajat nousevat boksiin. Boksaalin pitkä heitto. Aska tulee tilanteeseen ja saa pallosta kasvoihin, kun Vusenovic siellä pelataan pystyyn. Riittääkö Markkulan nopeus? Ei riitä. Vusenovic karkumatkalla. Mikä on miehen ratkaisu? Jesse Öst tulee vastaan ja Vusenovic vetää suoraan päin Jesse Östiä. Siinä todella, todella elintärkeä torjunta Jesse Östiltä. Vusenovic täysin yksin lävitse ja mies kenkii suoraan päin Östiä, joka saa boksaalin kimppuunsa. Mitä tekee Laine? Saa pelattua Malun daamalle. Malun daama. Matala keskitys pysähtyy Hokkasin jalkaan. Ja sitten Malun daama tulee takaa ja riistää pallon uudestaan. Pelaa sitten keskelle Järttöylle. Järttöy hakee jalkaa vapaaksi ja vetää. Ja kauniin näköinen laukaus koti Eetu Ylästä, mutta hiuksen hienosti pallo leijaa sitä maalin ohitse. Siinä Ismail Järttöyn laukaus on lähes parhaimmillaan. Ei kaukaa mene, mutta SJK selviää kuitenkin tilanteesta. Tässä vielä maalin takaa tuo sama. Malun daama pyrkii pelaamaan Järttöytä sinne SJK-linjan taakse. Vusenovic saanut pienen tillikan tuonne korvan taakse. Nousee kuitenkin pystyyn. Samalla SJK vaihtaa puolta Jervisille. Jervis vastaa Nauvinen. Jake Jervis hassuttaa näppärästi. Pääseekö vetämään? On, pääsee kyllä, mutta Donaldo Aska rientää viime hetkillä hätiin. SJK:lle toisen jakson toinen kulmapotku tästä seurauksena. Tässä vielä tilanne uudestaan. Jervis vetää Auvisen täysin vipuun, mutta Aska nopea syöttö laittaa Hannolalle. Hannola lähtee nostamaan. Useampi SJK:n pelaaja väijyy tuolla Haka puolustuslinjassa ja sieltä lähtee Hokkasin keskitys. Jää vähän taakse, Valenssia tiputtaa. Olinik pääsee kääntämään ja vetämään, mutta jälleen Aatu Hakala. Tällä kertaa ei tarvitse kuin tiputtautua polvilleen. Veto tulee suoraan kohti. Mies hallitsee hermonsa ja nappaa varman torjunnan tilanteesta. Tässä vielä tuo Olinikin kääntölaukaus. Hyvän voiman mies saa vedon taakse, mutta veto suuntautuu keskelle maalia. Friberg kuitenkin palaa kamppailuun takaisin. Murillo. Keskitys tulee sinne boksiin. Sieltä Auvinen nappaa Tukon nuriin ja sitten Jervis menee nuriin ja siitä SJK:lle rangaistus. Potki. Nevalainen ei epäröi näyttää palloa pilkulle. Hakan pelaajat ovat täysin ymmällään tilanteesta. Kyllä siinä Auvinen kädet on aika vahvasti Tukon ympärillä ja sitten Malundaama ahdistelee Jervisiä. Tämän Jervisin kaatumisen jälkeen tuo pilkkuvihellys tulee. Tuko ottaa rauhallisesti tilanteen. Sitten kun vihellys kuuluu, mies ottaa sen 4-5 askelta taaksepäin. Aatu Hakala seisoo keskellä maalia. Tuko kuuluu, pilkku lähtee matkaan ja Aatu Hakala jälleen! Mikä peli Aatu Hakalalta! Mies vetää pidemmän korren myös pilkussa. Tuko
kävelee hieman hämmästyneen näköisenä kohti kulmapistettä ja tässä vielä uudestaan. Kyllä on komea torjunta. Joutuu hieman ahtaaseen paikkaan, sitten pelaa linjan taakse kohti Rogersonia ja Rogerson säntää sinne täysillä. Mikä on miehen ratkaisu? Nopea keskitys, siellä ei ole ketään kotona. Purme rientää vielä, saako pidettyä pallon kentällä. Liukuu hyvin ja pitää pallon, yleisö palkitsee tämän taistelun. Tainio hakee omaa ratkaisua, matala veto etunurkkaa kohti, menee hiuksen hienosti ohitse. Hyvin siinä Jesse on myöskin tilanteessa mukana. Samalla Donaldo Akkas villitsee yleisöä, villitsee omaa joukkuettaan vieläkin hurjimpaan taisteluun. Malundama heittää pystyyn Ojalalle. Oksal on hoitaa tuon Ojala, kuitenkin pääsee palloon, laittaa Longo Rogersonille, joka etenee 16, pelaa siellä keskelle, Tainio iskee 3-0! Haka iskee 3-0! Kyllä nyt voidaan jo pikkuhiljaa sanoa, että Hakan kotikirous päättyy taas pienen tauon jälkeen. Siinä SIK-puolustukselle tapahtuu iso nukahdus. Ja Maximus Tainio iskee liigauransa avausmaalin todella tärkeään paikkaan. Tässä vielä tuo Ojala pelaa Rogersonille pystyyn ja Rogerson loistava syöttö keskelle tulevalle Tainiolle. Ja Tainio täräyttää sydämensä kyllyydestä tyhjänä ammottamaan verkkoon ja tilanne 3-0. Samalla SJK vaihtoi kentältä pois Daniel Håkans. Ja kentälle Joonas Lepistö taisi olla. Saa pidettyä pallon kentällä. Pitkä avaus sinne säntää Vainionpää. Rogerson hieman kärkkyy takana, ei lähde palloon. Öst. Ojala jatkaa prässiä. Nyt tulee Östiltä karmaiseva syöttö, Bushue, pääseekö paikkaan? Pääsee! Jacob Bushue! Liigauran ensimmäinen maali myös hänelle, siirtää Hakan jo 4-0 johtoon. Haka maksaa kalavelat, potut pottuina, tilanne nyt 4-0 täällä Valkeakoskella. Samat lukemat, mutta eri päin oli sitten Seinäjoella. Aikamoinen kasvojen pesu kotijoukkueelta. Siinä tulee Jesse Östille karmaiseva hukkasyöttö. Bushue rientää palloja juuri ja juuri ehtii sivaltamaan ulkosyrjällä etunurkkaan. Ja Jesse Öst yllätetty neljännen kerran jo tänään. SIK:lle rajaheitto, kun varsinainen peliaika täyttyy näillä näppäimillä. Lisäajaksi näytetään 3 minuuttia. Noalainen keskitys, hyvän näköinen pilkun kohille. Jälleen Delukas korkeimmalla. Olinik pääsee palloon. Pääseekö vetämään? Pääsee. Aatu Hakala koppaa jälleen. Kyllä on ihme, jos ei tänään pyttykerho palkitse Aatu Hakalaa. Miehelle toinen peli liigauralla. Murillo lähtee nyt omaan kuljetukseensa. Etenee kohti boksia ja sitten keskitys menee Kyökin puolelle. Ja samalla Ville Nevalainen viheltää pelin päättyneeksi. Haka tekee sen, mitä siltä ei tänään kukaan uskonut. Ottaa voiton SIK:sta, tekee sen vielä hurin lukemin 4-0. Ja lähes koko joukkue rientää saman tien kohti Aatu Hakalaa. Nuori herra Hakala yllätti kyllä monen SIK-pelaajan tänään totaalisesti ja varsinkin Tukon. Nollaamalla Tukon rangaistuspotku tilanteessa, muutenkin aikamoisia torjuntoja tänään.